Lenken TV-reporteri Esteban täällä mettässä. Nyt ollaan seuraamassa hiihtäjän polkua metsään. Tuolla hän palautuu. Rickard Mäki-Heikkilä. Terve! Morjesta, morjesta. Täällä Lenkenin TV-reporteri Esteban. No, terve. Mitä sä täällä metsässä teet? No, kova kilpailuviikonloppu takana ja ajattelin laittaa vähän vaatetta päälle ja tulla tänne luontoon palautumaan. No miten tänään oli? Tänään oli Olloksen tykikisat 15 kilometriä vapaalla. Miten meni? No, päivä oli raskas kisa oli kyllä, että lähdettiin siinä kyllä teknisesti hyvä hiihto, mutta ei se suorituskyky ei vielä riitä siihen ihan niille hyville sijoille, että pitää vielä on malttaa hetken aikaa, niin kyllä tästä nousee vielä. Että paremmin meni kuin viime vuonna on vastaava kilpailu. No miten eilisen 15 perinteinen, miten se meni? Ei kun 10 perinteinen. No 10 mentiin siinä. Esteban vaihto-oppilas Lenkkinen TV1-reporteri taisi olla vähän parempi, että se oli tiukka kisa, mutta itselläkin pystyin suoriutumaan ihan kohtalaisesti siitä, että kyllä se niin kuin, tässä on niin kuin, suunta on ylöspäin ja aika vakaa. No jäikö mitään hampaankoloa? No tietenkin, että Lindellä antoi pataan, niin se vähän niin kuin jäi harvittaa, mutta ei voi mitään, nyt vaan uutta matoa koukkuun. No ensi viikonloppuna Rovaniemellä Suomi Cup, mitä odotat? No siellä on lauantaina sprintti vapaalla ja sitten perinteinen 10 sunnuntaina, että siellä lähdetään kovaa iskemään ja toivotaan jo parempia hiihtoja. No niin, Viosa. Joo, mä jatkan tästä näiden lumilenkilleiden tekoista. Tack, tack. Tak, tak.